Okei, Sani Mygler. Taito ajoa myyjällä kahdella pyörällä, keulintaa, wheelies, erilaisia taitojen numeroita. Ja tästä lähtee Tuuli Priming. Ja sitten aika kummallinen ajotyyli, eli kyljittäin, molemmat jalat samalla puolella. Ja tuo laite tulee Kanadasta, Amerikan mantereelta, ja tämä on nimeltään Can-Am, esiintyjänä Sani Mygler Saksasta. Keulintaa, wheelies. Siinä tuli slow wheeli ja vapaa liuku. Seisten. Kolmi seisonta viini, niistän viini. Ottakaa vaan kuvia ihan rauhassa, laittakaa Facebookiin, laittakaa YouTubeen, se on täysin sallittua. Sitten pysähdys. Keulinta asennossa. Sami Mygler. Jatketaan eteenpäin. Nyt tulee vaikea, katsokaa. Kahdella pyörällä, hitaasti, jalalla ohjaten ja ilman käsiä. Näin Sani. Tuo on todella vaikea. Ja vielä siitä pieni ympyrä. Näin. Ja pererauta asfalttiin.